ohittaa Gnabojur, nousee päätyyn, ja mitä tekee Hostikka? Löytää vapaan miehen, löytää vapaan miehen Stenion, ja Lahti johtaa 1-0. Fantastinen ajo Santeri Hostikalta boksiin. Fantastinen peli laidan kautta, Gnabojur varjostaa, varjostaa siinä kun viitta Santeri Hostikkaa, mutta Hostikka on juonikkaampi pääturajalla ja nousee pääturajaa pitkin ja ovelasti tuikkaa pallon Steeniolle ja tässä brassikärki sivaltaa pallon vierailijan verkkoon.